No niin, se olisi ruohikon ajuoja. Railerilla toin tuon leikkurin tänne tuota maatilalta, kun tahto ollut ongelmia saada tuonne hiasen perää tuota ajoleikkuria. Siinä oli lyhyemmät rampit on tähän hiaseen. Ja niin jyrkkä kulma tulee, niin tahtoi ihan sutimaan tuohon rinteeseen. Niin näyttää, että tuossa on pitemmät rampit tässä railerissa. Niin tota, sinne meni ihan hyvästi kyytti. Kyytti aika loivaan tulee, niin ratke se ongelma nyt. Katsotaanpa tuossa, miten pääsee ylös kärryjä. Miten sieltä pois.
Joo, semmonen hydraustaattivetonen takapotku huskileikkuri. Etuleikkuri. R112C. Mulla on jo monet vuodet. Tuosta on pöytä ylös ja alas ja kaasu ja käynnistys. Ja tuossa on poli eteenpäin ja siinä on pakki. No niin. Se on aika näppärästi pyörähtää tuon linkkuohjauksen ansiosta. Nätti kiertää ympyrää rallia näissä puitten ympärillä. Joo. Terottaa vielä terät, niin ensi kerralla ottaa vähän tarkemmasti leikkaampi. Mutta eipä siinä. Kiitos, kun olitte mukana tässä ruohonleikkuussa. Ruohonleikkuuhommissa. Se on moro.